2, 1, aja! Moikka! Esko tässä. Valkokankalla on vuorossa yksi Bianchi Cupin klassikoista, eli Porvoossa Kroakkön saarella ollaan. Kakkoslähdöllä on edessä 5 kierrosta tätä tasasta saarikierrosta. Upea keli on ja hyvät fiilikset ajaa. Kroakkössä fiilikset on tietysti korkealla myös siksi, että nämä paikalliset tulee kannustamaan reitin varrelle ahkerasti ja aktiivisesti. Kiitoksia siitä. Mittarin mä laitoin päälle vähän myöhässä. Parisataa metriä varmaan tässä, ehkä 0,5 kilometriä jäi pois. Tuossa vasemmalla ylhäällä tietysti reitin kartta. Noin 6,5 kilometriä per kierros. Ja sitten vasemmalla alhaalla on kadenssi, eli polinnopeus. Toi teho on 3 sekunnin keskiteho, eli ei ihan huippuja siinä näy. Nopeus ja sitten syke. Kaltevuuskulmaa en pistänyt näkyviin, koska on niin tasainen baana, että sillä ei ole paljon merkitystä. Kaunista on. Hirvi emä ja vasa meni tien poikki lämmittelykierroksella. Toivottavasti ne ei poukkoile eteen kisan aikana. Leikkaan tähän ekan kierroksen loppuvaiheisiin. Tässä aletaan jo valmistautua tulevaan 90 mutkaan, jonka jälkeen on pitkähkö loppusuora. Ja tässä on semmoinen vaihe, mitä mä en ihan tajunnut. Ajattelin ekaksi, että CCHIH on kuski 32 hakee vaan kärjestä paikan mutkaan, mutta hän sprinttasikin irti. Sitten kun mä en kerran lähtenyt mukaan hatkaa tekemään, ajattelin, että en tietenkään vedä omaa kiinni. Ja sitten siinä kuitenkin meni 2 CCH-kuskia ajamaan vauhdikkaammin melkein kuin kiinni. Ja tietysti kakkoslähdössä kun ollaan, niin tää on jokaisen oma ajoa ja ennen ajoakin puhuttiin, että ei ole mitään tiimin taktiikoita. Nyt on menossa toka kierros siis ja tää on tärkeä vaihe kisaa. Ilmeisesti voittoon johtanut irtiotto tuli tuossa, just näkyy tuolla. Ja se tuli kuin tykin suusta ja taitaa jokaisella pää käydä läpi exceleitä, että mitäs nyt seuraavaksi. Pitääkö se sprintata perään, ajaako joku muu kiinni, hiipuuko tämä irtiottaja omiin happoihinsa. Ja näitä itsekin pohtiessa niin mä huomaan, että toi oma syke alkaa olla jo aika korkealla. Mun maksimi on jotain 169-170. Ja nyt tykytetään jo 165, eli ei ole kauheasti reserviä, ei ole järkeä, enkä pysty yrittämään kiinni ajoa. Mutta eiköhän toi porukalla tule sitten kiinni myöhemmin. Tuossa muuten porukassa näkyy toi CCHIH. Sinipunainen haalari, niin Tuomas, jota saadaan paljon kiittää tästä Bianchi Cupista, että se ylipäänsä on olemassa ja pitkään pyörinyt. Tuomas ei ole ehtinyt juuri treenaamaan, puhumattakaan kisaamisesta tänä kesänä, mutta näyttää vaan hienosti mukana kulkevan. Kolmannen kierroksen puoliväli. Ja nyt pitäisi varmaan alkaa ajamaan karkulaista kiinni. Hetkinen, edessä nousi käsi. No, ai, este. Eli ei ainakaan tällä vauhdilla 20 ketään kiinni saada. Toki pikkuhiljaa sitten toi hinausauto tuossa kiihdyttää ja hiukan antaa peesiä, mutta ei me oikeastaan siitä nyt sitten päästä yli ton 40-45. Eli ei me siitä varsinaista kunnon peesiä saada ja vauhti ei kasva. Kisa alkaa olla puolivälissä. Noin 16 kilsaa on ajettu. Ja kun mä olin jonkun aikaa sitten kilometrin verran siinä edessä posotellut, niin sitten takaa tuli ensin yksi isku ja sain pakerrettua, puserrettua sen kiinni, juu. Mutta sitten näkyy, että sykkeet alkaa taas nousta sinne 106,5 ja ylikin. Tässä tullaan pelto-osuudelle pian ja tässä hiukan tasottuu. Mutta sitten hyvin pian taas tulee seuraava isku ja tuossa vasemmalla kohta näkyy, kun 210
iskee irti. Pistetään tuohon toinen takakameran kuva kanssa. Siellä mennään. Ja taas pitäisi löytää jostakin reserviä. Ja kyllä se tuossa sen verran löytyy, että muiden mukana pysyy. Tuossa on ihan loiva nousu tässä kohdassa. Pieni semmoinen. Mutta nyt, tai joo, tässä kohdassa mä huomaan, että hetkinen, tossahan on jäänyt rako. Ja mulla tosiaan sykkeet on siellä 106 huippeilla nyt tässä vaiheessa. Ei ole paljon itse tehtävissä ja taas odotellaan, että toivottavasti joku auttaa. Tässä sitä nyt istutaan väärässä porukassa ja melko alhaalla ja happi lopussa. Paras katsoa tämä mutka muutenkin rauhassa. Sen jälkeen eihän tuossa eroa vielä, ei 100 metriä. Ehkä just sen 100 metriä. Joo, siitä alkaa sitten pian 4. kierros. Ja tässä vaiheessa mä nyt hihkasen, että ajetaan toi irtiotto nyt kiinni. Ja otan malliksi taas vetovuoron. Ero ei ole nyt kovin isosti. Muistaakseni seuraavan mutkan jälkeen tuossa näkyy, että se on kasvanut parin sataa metriä, mutta ehkä vähän ylikin. Mutta vielä pitäisi näkyä tuolla suoran päässä. Joo, siellä just vilahti se porukka. No, tässä kestää nyt sitten muutama kilometri, mutta loppujen lopuksi me yhteistyöllä saadaan sitten nämä karkulaiset, saadaan kärki kiinni vihdoinkin ja pystytään ajamaan taas yhdessä tasasta tahtia. Tuossa on pientä ylämäen poikasta, niin vauhti näyttää tippuvan tuonne 30. Ja nyt sitten kimpassa tullaan mutkaan kohti viimeistä kierrosta. Ja tässä on niin kuin hyvä sijoittuminen, miten mä kaipaisin olla viimeisellä kierroksella. Et sopivasti ulkona ja ei liian kärjessä, mutta tarpeeksi lähellä, että ehtii tämän pitkän suoran aikana sitten saamaan vielä kiinni. Tyyntömyrskyn edellä tässä viimeisen kierroksen alkupuolella kirin odottelua. Ja hyvä, että mäkin saan sykkeet alas tuonne 140. Ja kun tuntui niin hyvältä, niin taaspa piti mennä sitten keulille. Tänne ehkä olisi voinut jättää väliin. Kolmas kerta melkein kilsan pätkä keulilla vanhemmalla kaverilla, jolla ei ole niin paljon jalkaa, mutta täällä ollaan. Ja niinpä sieltä sitten taas hyökätään vähän myöhemmin ja pakkohan se on jotain löytää, millä vastata. Ja pääsin toki letkaan, mutta aika syvältä piti taas kaivaa, että ei tuntunut tänään kyllä kauhean helpolta tämä ajo. Pikkuhiljaa loppunäytöksen aika. Ja mä annan nyt kuvan pyöriä maaliin saakka. Kaikki haluaa tietysti nähdä tämän loppunäytöksen eturivistä, eikä tien leveys meinaa millään riittää, omasta kaistasta puhumattakaan. Viimeinen pieni suoranpätkä ennen vikaa kaaretta, joka on aika tärkeet missä kohdassa siinä on asettunut. Mä oon vähän jättänyt itseni pussiin ja pikkusen liian taakse. Ja sitten kun mä mietin jo, että hei, nyt tuosta vasemmalta mä kohta pääsen ohi, niin just sillä hetkellä niin kun näky, niin toi 3.5 tulee siinä aika ryminällä ja mun oma rytmi hiukan sekoon, ei pahasti, mutta jään vähän liian taakse nyt. Mutkassa mä saan onneksi vedon päälle ihan kohtuullisesti riittävän aikaisin. En jää ja mulla on aikaa ajaa kärki kiinni. Laitetaan se tämmönen jakokuva tähän näin, niin näkyy sekä eteenpäin että taaksepäin tää loppukiri. Tuossa on ihan lievä vastainen. Päivällä oli aika paljon enemmänkin ja silloin kun kisa alkoi, mutta tuuli on tyyntynyt aika hyvin, mutta hiukan
vastasta, että ei kannata olla kärjessä tässä vaiheessa vielä. Ja niinpä tämä tässä tasoittuu aika lailla ja nyt pitäisi nousta putkelle ja ottaa loputkin irti koneesta, mutta ei ihan mun päänuppi ainakaan osaa käskeä jalkoja. Ja loppukirissä ykkönen on ihan selvä, mutta kakkosen ja kolmosen tuossa vasemmalla ehkä olisi voinut saada kiinni, jos olisin aivan niin kuin henkeen ja vereen yrittänyt. Mutta sama fiilis on varmaan muillakin. Yksi nimittäin kertoo, että oli loppukirissä jo neljännen kierroksen kohdalla ja kahdelle ainakin kävi niin, että ne odotti, että vielä yksi kierros jäljellä. Mutta mä oon kyllä tyytyväinen, että näin hyvin tuli vedettyä loppuun saakka, vaikka mä tein jo kuolemaa tuolla puolivälissä. Vastasi jonossa selviää, että kun me saatiin toi viiden hengen porukka kiinni, niin ilmeisesti ei saatukaan kiinni kärkeä. Siellä taisi olla yksi IBD:n kuski irrallaan, joka polki soolona maaliin. Mutta en ole nähnyt virallisia tuloksia vielä. Keskitehot mulla oli 10-15 wattia matalemmat kuin viime ja toissa vuonna. Ja syke oli kuitenkin 6 lyöntiä korkeampi. Et ihan ei mennyt sillä lailla niin nappiin, mutta olosuhteisiin nähden, niin olen tyytyväinen. Oli kiva kisa. Kiitoksia järjestäjille ja kiitoksia kisakavereille. Moi.